No niin, Suomen Cupin neljännen kierroksen ottelu Onka IFK päätty lukemiin rangaistuspotkukilpailun jälkeen 2-1. Lyhyet kommentit päävalmentajilta, Piksu Paatelainen, mitä ajatuksia ilopelistä? Mä oon tosi tyytyväinen, miten meidän pelaajat veny tänään. Onka on hyvä joukkue. Ongalla niillä on systeemit selvät, pelaajat tietää roolit, se on erittäin hitsaantunut yhteen kuuluva joukkue ja pelaa hyvin ja on vaarallisuutta, on nopeutta ja mä oon tyytyväinen siihen, miten meidän pelaajat pelasta vastaan. Ja toisella jaksolla meillä oli paljon maukkaita tilanteita, mistä ehkä me ei sitten nyt tappaa peli. Mutta oli Hongallakin omat saumansa, mutta jännittävä vatsi noin katsojien puolesta. Kyllä, kapluoteen aina kuuluu, että se on tulos tai ulos, niin Hongan päävalmentaja Vesa Vasara. Liigakapin voitto, mutta nyt tällä kertaa Suomen Cupin taivaalla päättynyt neljänteen kierrokseen, niin mitä ajatuksia? Joo, on tosi pettynyt joukkue tietenkin Kopissa. Ja huono alku annettiin, ei oltu ihan valmiit peli, annettiin helppo erikoistilainen maali Hifkille. Ja siitä sitten onneksi tultiin vähän paremmin, päästiin pelin mukaan, saatiin hommatasoihin. Ja oli vaikeuksia murtaa IFK matalaa puolustamista, niin pääsi siitä vastahyökkäyksiin liian monta kertaa. Ja kyllä me siellä mun mielestä tarpeeksi maalipaikkoa luotiin tehdä 2-3 maaliin. Toki annettiin niistä vastahyökkäyksistä myös IFK:lle muutama paikka. Ja ei ollut helppo peli ja ei ollut ihan parhaimmillaan. Nyt enää on tyytyminen tähän ja ei muuta kuin onnittelut IFK:lle ja tseppi jatkuu. Veikkausliiga jatkuu taas viikonloppuna. Tämä tuskin jää tähän sinänsä, että varmasti joukkue iskukykyinen viikonlopun matsissa Interiä vastaan. Joo, siihen sitten uudet kujat, nyt pitää nopeasti nolata tämä ja pannaan kaikki pelit taas lauteen. Jes, kiitoksia kaikille.